Moi kaikille. Mun nimi on Markus. Osa teistä varmaan tietää jo minut, ja jos olette katsonut meidän YouTube-kanavaa, niin olette tutustunut minun ja vaimoni Jasminan videoihin. Jasmina on muun muassa täällä meidän YouTube-kanavalla jo antanut omaa todistuksensa, niinpä ajattelin antaa myös minun. Minäkin. Minähän ei ole siis sen erikoisempi ihminen kuin kukaan muukaan, mutta minä olen myös yhtä arvokas kuin kuka tahansa. Ja aina kun me todistetaan Jumalasta ja Jumalan voimasta, niin se on kumminkin aina sitä arvokasta hänen ylistämistään ja hänen olemassaolonsa todistamisesta ja siitä, kuinka hänellä on valta ja voima muuttaa meidän elämää. Oikeastaan mun elämässä Jumala on aina ollut läsnä ihan lapsesta asti. Mä koen lapsena jo semmoista Jumalan turvaa ja läsnäoloa. Mut se minun sukuni ei ole sellainen uskovien sukua, eikä oma perhekään ollut uskovaa sukua, mutta silti on ollut aina semmoinen turva ja tieto, varma vakuus siitä, että Jumala on. Ja siellä tapahtui lapsena paljon semmoisia asioita, mistä niin aina vaan tuli vakuuttuneet siitä, että hän on hyvä isä, luotettava isä, turvallinen isä, kaikkivaltias Jumala. Mutta sitten tuli vuosia lisää, minä kasvoin. Ja oikeastaan semmoinen iso muutos niin kohti sitten Jumalan lopullista tuntemusta lähti niinkin rajusta tapauksesta, jolloin minä tulin noin 8-9-vuotias, kun semmoinen Venäjän vinttikoira raateli minut, kävi minun naamaan käsiksi ja raateli minun kädet, minun naamani, yritti päästä kurkkuun käsiksi. Mutta Jumala varjeli siinä niin, että ei tapahtunut mitään sen rajumpaa, muuta kuin että no toki naama oli ihan mössönä ja kädet raadeltuna, mutta ei saanut minun kurkkua auki, mitä se yritti. Siinä oli varjelus läsnä. Mutta siitä tapahtumasta alkoi sitten semmoinen vuosikausien paniikkikohtaukset ja minä aloin eristäytymään ja pelkäämään. Minä pelkäsin pienintä puudeliakin. Tuttujen koiria, kaikkia nelijalkaisia, jotka tuli lähellekään. Sanotaan, ja lähelle tarkoittaa siis alle 100 metriä. Mut tämmöisestä henkisestä lukostakin minä pääsin vapaaksi ainoastaan, en omin voimin, vaan ihan selkeästi koen, että siinä oli johdatus, mitenkä Jumala yhtäkkiä vapautti semmoisesta ihmeellisestä lukosta. Ja minä pääsin taas tutustumaan koiriin vailla minkäänlaista pelkoa. Ja se tapahtui aivan käden käänteessä. Mä en sitä millään muulla tavalla pysty selittämään, mutta että se oli Jumalan voima ja Jumalan työ. Mutta sen jälkeen alkoi tapahtumaan sarjoja semmoisia, missä selvästi vastavoima, missä vihollinen yritti aina saada tuhotuksi, museretuksi, lannistetuksi, paitsi fyysisesti, niin myös henkisesti, minun identiteettiä ja minun fysiikkaa ja kaikin tavoin. Ja se yritti sitä muun muassa, minä olin ampua itseäni ilmakolla silmään ihan lähietäisyydeltä, mutta siinäkin pieni liike, minkä minä tein, niin esti sen, että se ei olisi mennyt minun silmästä suoraan aivoihin se panos. Tämän jälkeen sitten erilaisia koulukiusaamisia. Koko ajan niin kuin minun oma identiteettini oli semmoisen jatkuvan paineen ja repimisen ja musertamisen alla jostain suuntaan. No siitä sitten minä hyppään taas vähän eteenpäin, mennään ripariajoille. Muistan sen, että sieltä jäi semmoinen ihmeellinen kipinä, että minä tykästyin siihen tunnelmaan, mikä siellä oli. Sitten oli semmoista leirinuotiolla notkumista ja tämmöistä, mutta joku siinä jäi itämään. Ja se palautti taas minulle mieleen siitä, että miten Jumala on todellinen. Miten se näkyy, tuntuu ja koki niin kaikissa asioissa ja ilmapiirissä. Ja se sai minut sitten
osallistumaan isossa koulutukseen vuotta myöhemmin. Ja täällä isossa koulutuksessa sitten mä koin hyvin voimakkaasti, kun Jumala kutsui, kuinka pyhä henki tuli yli ja kuinka pyhä henki väkevänä koski minua. Ja minä tunsin, kuinka niin kuin ikään kuin olisin uudesti syntynyt siinä. Ihan niin kuin kaikki se masennus ja kaikki paniikki ja ahdistukset ja kaikki se kuona olla siinä pyytti pois. Mutta minä torjuin sen. Minä torjuin sen kaveripaineen, sosiaalisen paineen pelossa. Siitä alkoi sitten se. Se kutsu oli voimassa jonkun aikaa vielä senkin jälkeen, mutta siitä aiheutui se, että minä torjun ja hylkäsin sen ja aloin turruttautumaan kaikilla muilla korvikkeilla. Kaikilla mahdollisella, mikä liittyi kylillä notkumiseen, alkoholiin tai haki hyväksyntää jengeistä ja sen sellaista. Ja sitä kesti pitkään. Siitä alkoi niin kuin minun korpitaivalla. Ja se oli ikään kuin semmoinen noidankehä, joka kierroksesta vaan paheni ja väkivalta paheni ja kaikki semmoiset päihteiden käytöt paheni ja addiktiot lisääntyi ja mikään ei ollut pysyvää. Kunnes sitten aikuisena koin totaalisen pysähdyksen, burnoutin ja masennuksen ja loppuun palaamisen. Mä olin niin totaalisesti poikki ja puhki silloin, että mä en jaksanut kävellä 50 metriä ilman, että mä niin totaalisesti fyysisesti uupuin, että hyvä kun jaksoin takaisin sitten. Että se oli vaan sängyn pohjalla olemista ja totaalinen nollamista. Mutta silloin Jumala muistutti, mitä hän oli tehnyt mulle aikanaan, kun hän oli kohdannut minua siellä isossa koulutuksessa. Silloin hän konkreettisesti, Yeshua, Jeesus, ilmestyi. Minä näin semmoisen näyn ja minä en nukkunut, minä olin hereillä ja tämä oli elävä tämä näin. Hän seisoo niin kuin semmoisen kivimaljon edessä ja teki tämmöisen käsienpesu eleen ja levitti kätensä, aukaisi kätensä näin ja samalla kun hän teki niin hänen edessä aukesi semmoinen avara vihertävä laaksi, jossa oli mahtavat värit taivaalla ja hän sanoi, pese kasvosi ja nouse kirkkaalle. Minä suljin silmäni ja se toistui. Minä avasin silmäni ja minä näin sen. Ja minä kuulin sen toistamisen. Pese kasvosi ja nouse kirkkaan. Ja minä olin hetken niin kuin todella kahden vaiheesta. Olenko minä nyt menettämässä järkeni? Vai onko tämä oikeasti Jumalan kutsu? Hetken olin todella imareltu, todella viihdytetty tästä mahtavasta kokemuksesta. Ihmisethän aina hakee kauheasti kokemuksia. Mutta eihän tässä siitä kutsu. Jumala itse henkilökohtaisesti halusi kohdata, tarttua, muistuttaa omaa lastaan, joka oli lähtenyt kiertoteille. Palaa takaisin, pese kasvosi, nouse kirkkaalle. Minulla on silloin hommia. Jumalalla on sinullekin hommia. Jumalalla on meille kaikille hommia, jotka haluaa seurata häntä ja ottaa hänet henkilökohtaisesti vastaan sydämen pelastajaksi ja vapahtajaksi. Yeshua on Jeesus. Meidän on vietävä sitä iloa sanomaan eteenpäin, että vain hänen kauttaan on se ikuinen pelastus pois siitä kadotuksesta, mikä tuolla maailman eksityksissä, juonissa ja valheissa odottaa. Ne vie vaan kierros kierrolta pahenevaa noidan kehää. Hänessä on se pelastus. No tästä alkoi sitten minun etsikkotyö. Siihen mahtuu monenmoista vaihetta. Siihen mahtuu onnistumisia, kompastumisia. Se on oma tarinansa erikseen. Minä olen myös kirjoittanut tästä kirjan. Mutta pointti tässä on se, että minulle nousi synnin tunto ja minä halusin ryhtyä lukemaan sanaa, Jumalan sanaa, Raamatun sanaa. Ja minä tajusin, kuinka syntinen minä olin. Kuinka eksynyt minä olin. Voi että, ja sitten kun minä sain kohdata Herrani, minä aloin tunnustaa niitä syntejä.
Ja minä aloin etsiytymään hengellisten opetusten äärellä ja katsomaan hengellisiä saarnoja ja hengellisiä ohjelmia. Kun niitä katsoessa, minä TV7 katsoessani tunsin, kuinka Herra jälleen tuli minun päälle. Hän vuodatti pyhän henkensä. Ja siinä hetkessä kaikki masennus, kaikki ahdistus, kaikki suru, alkoholi, lääkkeiden väärinkäyttö, valehteleminen, kaikki semmoinen väärät käyttäytymismallit, kaikki semmoinen, voi, selkäkivut, sairaudet, korkea kolesteroli, verenpaine, kaikki ne sai väistyä. Sen jälkeen toki siinä alkoi sitten asioista irtisanoutuminen. Kaikesta, niin kaiken sen kuonen taakse jättäminen. Ja minä kävin kasteella. Minä halusin tehdä kaiken, että minä saan seurata ja ottaa sen sineetin lisäksi, sen pyhän hengen kasteen lisäksi, täyden varmuuden, pelastusvarmuuden. Voi miten monta kertaa minä silloin alkuvaiheessa pelkästään innosta, minä vaan rukoilin sen pelastusrukouksen yksin ja yhteisössä. Miten värit palas elämään, miten se oli kaikki värit, mustavalkoiseksi muuttunut maailma, niin värit palas elämään. Mieliala nousi. Minä koen ensimmäistä kertaa, niin kuin kuka minä olen, se identiteetti minussa alkoi eheytyä. Vaikeuksia on ollut edelleen senkin jälkeen, mutta kun antaa elämänsä ja ohjansa hänelle, Yeshua, niin hänellä on se paras tapa ja paras tie ja se varmin ja eheyttävin keino rakentaa minut jälleen, minun identiteettini, minun ajatusmaailmani, minun kehoni, kaikkeni. Hän on se savenvalajien mestareiden mestari ja hän muokkaa meistä ne astiat sellaiseksi kuin hän on meidät tarkoittanut. Hän tekee meistä silloin sellaiseksi kuin meidät on tarkoitettu olemaan. Sillä tiellä ollaan edelleen. Ei me olla täydellisiä tässä maailmassa ikinä. Mutta me ollaan silloin parhaimmalla tiellä. Ja sillä tiellä, mihin meidät on kutsuttu. Joka ikinen meistä. Sinutkin. Vaikka jos sinä olet semmoinen, joka et ole välttämättä ajatellut näitä asioita vielä. Niin sinullekin on oma tiesi. Sinullekin Jumala on valannut sen. Joka ikiselle ihmiselle, joka tähän maailmaan syntyy. Se on vaan meistä kiinni. Että valitaanko me tarttua siihen pelastukseen ja siihen tiehen, sille tielle, jossa meitä rakennetaan meiksi itseksemme. Moni meistä etsii tänä päivänä, mikä on elämän tarkoitus. Miksi maailmassa on niin paljon vaikeuksia, miksi nämä koronat, miksi kaikki nämä sodat ja sairaudet ja miksi kaikki vaan niin kuin pahenee ja synkkenee puolella. Mikä on elämän tarkoitus? Ja sitten sitä etsitään kaiken maailman okkultismista tai New Ageista tai joogasta tai mistä hyvänsä. Mutta Yeshua HaMashiach, Jeesus Kristus, on tie, totuus ja elämä. Vain Jumala voi antaa sen ikuisen pelastuksen. Hän on se elämän tarkoitus. Elämän tarkoitus on se, että me ollaan täällä maan päällä sen takia, että me tehdään se ikuisuusratkaisu, se ikuisuusvalinta. Se on sinusta itsestä kiinni, mikä se valinta on. Jumala ei pakota väkisin. Hän on antanut meille valinnan mahdollisuuden. Niinpä minun rukoukseni on, että sinäkin alat kyselemään, rukoilemaan Jumalalta. Mikä minun tarkoitus? Ja jos sinä et ole ottanut vielä häntä vastaan, Herraa Yeshua Jeesusta, niin rukoile häntä tulemaan sinun elämäsi Herraksi, asumaan sinun sydämessäsi, antamaan, tunnusta hänelle syntisi, pyydä häntä antamaan ne anteeksi, antamaan sen vakauden ja ilon ja shalom rauhan elämään ja identiteetin ja rakentumisen. Siksi ihmiseksi, joiksi meidät sinut ja minutkin on kutsuttu.
Niin paljon olisi kerrottavaa, mutta siihen menisi paljon aikaa. Yksi video ei riitä. Meistä jokaisesta, meillä jokaisella on valtavasti kerrottavaa. Meidän jokaisen elämämme on ainutlaatuinen ja kirjava. Kun me ymmärrämme sitä katsoa, niin me näemme, että kuinka siellä jokaisen meidän, sinunkin elämässä, Jumala kutsuu. Ja on kutsu. Tartu sinäkin sinne. Jumalan runsasta siunaa.